No niin, eiköhän jatketa sitten taas projektia. Elikkä homman nimi on semmonen, että minä lämmitin tämän moottorin semmoiseen noin 80 asteeseen. Ja annoin jäähtyä ja kannepultit on nyt jälkikiristetty, niin niihin ei tarvi enää puuttua. Niin voitais toi nokka-akseli pukki laittaa siihen paikalleen nyt varmaan seuraavaksi ja katsotaan sitten miten tässä homma etenee. Joo, ei kai tässä ruvetaan laittaa. Mulla on tässä tämmöstä vähän niinku nokka-akseli, että kasausrasvaa, niin laitetaanhan kasausrasvalla vähän tonne liukastetta ja ruvetaan laittaa kasaanpäin. Mulla on nyt sellainen, että kampiakselia pikkusen pyöräytetty niinku taaksepäin. Ei oo männät ylällä siellä, että siellä on nyt niinku tilaa, että kun mä kiristän tän nokka-akselin, että jos se ihan on sellainen kohdalla, että ei pääse vahingossa ottamaan venttiilit tonne mäntiin kiinni, niin ne on ne männät nyt vähän käännetty alas siellä. Näin, sit mulla tässä vähän nippusi täällä ketjua, no nyt se on tarttunut tuonne rattaalle kiinni. Hyvä. Kun menee sopivasti tuo ketju kahdelle puolelle ratasta, niin sehän tarttuu kiinni siihen. Eli mulla on vähän nippusydettä tossa noin tällä lailla, että mä saan ton ketju sit kätevästi. Ei tässä nyt sellainen oo, kun mä voin vaikka kääntää moottori ylös alas, niin tuleehan se ketju sieltä sitten. Mutta tulee tollaakin. Joo, ei siinä mitään. Ohjuriholkit on tuolla kahdella pultilla ja ruvetaan laittaa tätä paikalleen. Ja niin kuin varmaan muistattekin, aikaisemmassa vaiheessahan minä tein tänne takapäähän vähän merkkiä, että missä se sitten on niin kuin kohdallaan. Niin laitetaan merkki kohdalle ja ruvetaan siitä kiristelemään sitä paikalleen. Ja Saadaan se sinne jo hyvin lähelle sitten kohilleen valmiiksi. Täällä päässä on sen verran ylällä, että ei meinaa sitä vähän saada tätä päätä alaspäin, että saadaan lähtemään noita pultteja kierteelle, muttereita kierteelle.
Nähän jo aiemmin on säätänyt tähän venttiilivälyksetkin. Niihinkään ei tarvi nyt puuttua ennen kuin me voidaan niillä säädöillä käyttää se ensimmäiset käytöt ja sit säädetään vaikka ennen kuin mennään tonne tehopenkkiin. Mä luulen kyllä, että ei se kyllä siihen mennessä, ei myö niin paljon sitä keritä säätää, että käyttää, että tarvitsisi sitä säätää kyllä sinnekään. Ja kiersin vähän tuohon tuommoiset vanhat sytytystulpat suojaksi vaan tuohon noin, että ei mene sitten likaa sinne. Meillä on täällä takapäässä merkki on melkein kohdallaan, ei ehkä ihan. Niin nyt tehdään sellaan, että otetaan ketju tuohon ylös ja käännetään tuo kampiakseli täältä. Näettekö työ sieltä mitään? Elikkä ja tuolta hihnapyörältä nyt sitten pyöräytän ton kampiakselin merkin kohilleen. Täällä on se merkki, minkä minä olen tehnyt, niin sen kohilleen. Se on siinä. Ja nokka-akseli on siinä, niin siihen kohdalle, kun se saatais lyötyä kiinni, niin silloinhan se on siinä. Katsotaanhan. Saadaanko myöntää nyt menemään siihen sitten jollain konstilla. Ja luulen, että se pitäisi olla aika liki tuossa. Kokeillaan yhdellä hampaalla eri kohtaa, että sattuuko se toi nokkaakseli säätö. Siinä tuossa oikea reikä tuossa pulteella, niin menee vähän tuonne toiseen laitaan, niin kokeillaan, että meneekö se, jos sen tohon kohdalle laittaisi, niin menisikö se siinä. No, vähän taas sitten toiseen laitaan taas menee, mutta kyllä siinä säätövaran riittää kuitenkin. Liikematkaa on kumpaankin suuntaan.
Joo. Olisiko se siinä? Elikkä täällä kun on täällä näissä, kun täällä on säädettävä tää hihnapyörä, niin täällä oikeassa reiissä vähän menee tonne toiseen laitaan tuo säätö, kun se on tolla hampaalla, mutta siinä säätövaraa riittää kuitenkin. Ja sitten kun mä laitoin tonne toiselle yhdellä hampaalla pyöräytetään täältä tää ketju yhdellä hampaalla noin, niin se menee vähän tonne vähän taas sitten toiseen laitaan. Mutta ei se haittaa mitään. Tää on varmaan ihan kyllä pääasiat siinä sitä säätövaraa riittää kumpaakin suuntaan. Taikka periaatteessa äästä, jos se on ajoitus kohdallaan, niin ei siinä mitään säätövaraa sitten enää tarvitse sen kummemmin. Tuohon olisi sitten nokkaakseli pultti tuo noin. Tuo noinikkaasti tuossa, joo. Ei mitään, miepäs missäs mulla on ruuvi lukitetta vähän. Etäpäs tuo nokkaakseli pultti kiinni. Tää nokkaakselipultti kans pitää olla nyt sitten tarkka, että ruuvilukitetta ei mene tonne niinku tonne nokkaakselin sisään, koska siinä on suora reikä tonne nokkaakselin sisään. Ja siellä öljy, se on niinku öljytilaa tuo nokkaakseli keskellä, niin sinne ei tätä ruuvilukitetta tarvii sinne öljytilaa mennä, ettei se siellä sitten aiheuta jotain ongelmia tuolla. Siinä ei mitkä ihan hirveen isot kanavat oo siinä. Siinä. Mikä aina siinä tuossa nokassa on niinku porattu reikä sitten tuolle nokalle. Nokalle niin ettei se aiheuta siinä sitten mitään probleemaa. Meidän pitäisi saada pidettyä kiinni tätä jotenkin järkevästi. Mistäs mä saisin kaikkein helpoiten tätä pidettyä nyt kiinni? Tääpäs semmonen homma, että käännetäänpäs tuota vähän tuota koko moottoria. Saadaan vähän mäntää tonne alaspäin, ettei siellä ainakaan ota kiinni. Pyörii tosta nokkaakselisäädöstä nyt. Noin. Nyt taas nokkaakselipultti sitten tiukalla.
Pistetäänpäs noita pikkasen näitä. Ainakin toistaiseksi vielä pyörii ympäri. Eikä ole tökkinyt mihinkään. Nyt täällä tulee alalla, tulee tää merkki, käännetäänpä se. Noi. Ja tuossa ylällä on vähän merkki sivussa, niin nyt jos me käännetään tuo merkki kohdalleen, niin se olisi aika hyvä. Mut melkeinpä ennen sitä laitetaan tuo ketjukiristin tuohon paikalle. Katsotaan, onko tää tarviiks tätä säätää tai lyhentää tai jotakin tätä näin. Katsotaanhan nyt ensin, että miltä tää nyt näyttää. Tää nyt pitää painaa ainakin tuota sisään ihan ensimmäisenä. No niin, mulla on ketjukiristi ja nyt mä painoin sisään sen ja vähän lukitsin sitä tuohon noin, että se pysyy sisällä, niin katsotaan miltä tää näyttää. Tämähän näyttää oikein hyvältä, siihen jää ihan pikkusen jää niinku löysää tuohon ketjuun. Niin se on just passeli. Ei muuta kuin lyy vähän tuohon tiivisteliimaan vähän ja vetää se tonne kiinni ja sit se on jo siellä pitämässä ketjua tiukalla. Vähän tiivisteliimaa ja kahdella, tää on kahdella 6 mm pultilla tulee tuohon kiinni, vetään ne kiinni.
Noin. Nyt kun jää vähän löysää. Ai niin, tohon muuten pitäis tulla semmonen... Perskele, saaks mä sen vielä menemään? Tuohon pitäis tulla tällainen. No se kyllä pitäis minusta tohon mennä vielä. Meneeköhän se siihen? Vähän ahasta. Perkele, tää olisi pitänyt laittaa tuossa vähän aiemmin. Se vähän antaa periksi tuo ketjukiristin tuohon pikkasen löysään. Katsotaan saadaanko se vielä menemään, jos me tuosta vähän... Taitaa se siihen mennä. Laitetaanpas noihinkin ruuveihin vähän ruuvilukitetta. Noin. Nyt se on siellä. Nyt pitäisi olla... Ketju kiukalla. Nyt kirrataan tuo ketju tuohon kohdalle. Noin. Nyt on ketju tiukka. Mikäs mulla olikaan sitten? Sitten se oli toi... Pikkasen varmaan pitää säätää tota... Nokka-akselia. Nää onkin nää nokka-akselin hihnapyörän nää pultit nyt vähän semmonen tarkka homma, kun nää menee alumiiniin, tää alumiini ja toi runko. Niin niitten kanssa pitää ollakin nyt tarkkana, ettei sitten tuu tehtyä sellaista juttua, että menis kierre rikki tai muuta. Niin.
Se olisi kyllä aika lähellä siinä kohdalla. Noin. Nyt olisi A-merkki. Ja silmämääräisesti ylämerkki kohdalla. Joo. Nyt sitten voitaisiin vielä tietysti tarkistaa tosta sitten toi nokkaakli ajoitus, mutta alkaa toi videopituus olemaan jo ihan puolen tunnin luokkaa, niin katsotaan. Katsotaanhan sitä vaikka tai minä luulen, että kun työ sen olette nähnyt jo, minä sen tuossa viilapenkissä silloin viimeksi laitoin, niin se on ihan samanlainen prosessi, se vaan minä mittasin silloin tuolta venttiilipuolelta, mutta minä mittaan sen nyt sitten täältä yläpuolelta heittokellolla tuosta jousen lautasesta, että ei siinä ole oikeastaan mitä eroa sen kummemmin. Niin se voi olla, että minä tsekkaan sen tässä ihan off-camera. Joo. Mutta olisiko se tää video nyt tällä kertaa tässä? Nokka-aksli on paikallaan, ketju on paikallaan, kone pyörii ympäri. Minä olen tässä vähän laitellut tänne pinnapultteja, tänne venttiilikopa pinnapultit ja tällä puolella kaikki pinnapultit, imu pakosyrjä pinnapultit, vesilähtöjen pinnapultit, kaikki on niinku tossa paikallaan, että mullahan on tuolla pöydällä vähän oottelemassa taas sitten osia täällä. Hihnapyörää ja laturikiinikettä ja vesipumppua ja täällä on erinäisiä osia oottelemassa kasausta, että jatketaan vaikka seuraavalla videolla sitten taas, niin tää menee tämmönen reilu puolituntinen tässä niin äkkiä aina kasatessa, että mutta ei se mitään haittaa, tää on ihan hyvä homma. Ei muuta kuin kiitoksia taas seuraamisesta ja palataan. Morjens. No niin. Palataanpa vielä hetkeksi. Minä vähän tuossa ajattelin, että minä pikkasen kuitenkin vielä katselen noita venttiilivälyksiä, niin ne on pikkasen tiukat, että varmaan vähän toi kannen kiristäminen ja mitä sinä nyt sitten voi Vähän muuttuu, että ne on ihan aavistuksen niinku tiukat, että minä jo kerkesin kattoo ykkösen, kolmosen ja tossa on kakkonen kerkesin kattoo ja nyt on niinku vitonen vielä. Vitonen on täällä näin. Pako ois 30, niin pikkasen niinku tiukka tuntuset on, niin Vähän tarvii säätää näköjään vielä. Mutta ei se mitään. Tässähän tää on helppo säätää. Jos vaan ei puottele noita työkaluja pitkin lattioita ihan hirveästi.
Elikkä tässähän oli tota... Tällä nokka-akselilla oli vähän isommat nämä säätöarvot, mitkä on vakio nokka-akselilla, niin tota... Imu 25 ja pako niinku 30, niin tota... Mä pyörin nyt itse tässä aika hyvin kyllä tässä kameran eessä, mutta käydään taas vähän tota kameraa tänne päin. Noin. Joo, eli nyt on ykkönen ja kolmonen säädetty, kakkonen ja vitonen. Tässä on vähän veikeä tää venttiilien säätöjärjestys. Nyt mulla on seuraava, mulla on tuolla valkoinen merkki. Mä oon tehnyt nuo merkit tein silloin ja numeroinut ne vielä, niin ei tarvi miettiä jatkossa mitä säädetään milloinkin, kun. Veivaa täältä seuraavan merkin kohalle tuohon. Se on tossa. Ja siinä lukee nelonen. Ja mulla tossa lukee nelonen, kutonen ja kasi. Niin tuota, elikkä kutonen ja kasi. Kasi on pako, toi on imu. Ja tota... Tuossa pako. 30. Joo, pikkusen. Ne on kaikki mennyt niinku pikkusen tiukaksi. Ei paljon, mutta ihan pikkusen. Niin me... Nyt menee hyvin. Ja tota, sitten oli kutonen. Ja se on sitten luonnollisesti imu. No siinä onkin just passeli. Sille ei tehdä mitään. Taka taas nyt vielä kuitenkin, että on kii on. Ja nyt viimeinen merkki vielä, eli kaksi venttiiliä on vielä jäljellä, niin tota, täältä tulee viimeinen merkki ja se olisi niinku tuossa. Ja täällä lukee nelonen ja seiska. Tossa olisi nelonen, eli se olisi niinku pako. Tiukka. Noin, ja seiska tuolla. Se on sitten tietenkin taas luonnollisesti imu. Vähän tiukka. Noin. Se on siinä.
Nyt olisi nekin tsekattu. Joo. Nythän olisi muuten semmoinen tilanne, että jos meillä olisi niinku öljypohjassa öljyä, niin myöhän päästäisiin pyörittämään öljypainekin siihen, mikä olisi kyllä todella mielenkiintoista päästä pyörittämään, mutta mä en tiedä, kun tuo öljypohja on semmoinen, mikä siihen nyt ei tule jäämään, että viittisikö me ruveta nyt sotkemaan sen kanssa sen enempiä, mutta, joo, kuitenkin, nyt on niinku nuo venttiilit tsekkailtu taas, ja tosiaan äsken pätkäsin sen videon poikki, niin sen jälkeen vielä kiristin nämä nokkaaksi, eli säätöpultit, niin momenttiavaimella jäi se kuvaamatta, mutta kuitenkin ne on kiristetty, että ei ole unohtunut. Kommenttia tulee kuitenkin, että jotain unohtui, mutta ei unohtunut. Kyllä ne kirrasin vielä tossa sitten, kun laitoin ton kamerakuvauksen pois päältä. Joo. No, ei siinä mitään. Eiköhän tää video nyt oli varmaan kuitenkin tässä näin. Niin, mä rupean suunnittelemaan sitten seuraavia hommia. Elikkä tässähän oli elikkä tällä puolellahan on nyt vielä. Öljysuodatin hässäkkä tulee tänne, mutta tuo pitää etsiä tuolta jostain lohkosta toi pultti, mikä tulee tohon, mihin tulee toi öljysuodatin kiinni, ja saadaan öljysuodatin sitten öljypaineanturi. Itse asiassa semmonen kysymys teille sinne, onko jollakin sitä semmoista haarotusadapteria? Kun meillä on öljypaineanturi ja öljypainemerkki valolle tai katkaisija, niin onko jollain varastossa semmoista tätä ladaa käypästä sitä? Sehän tulee semmonen panjopultti, missä on reikä, niinku läpireikä ja kierre päässä. Niin tämähän tulee tää merkkivaloanturi siihen panjopultin päähän, ja sit siitä lähtee semmonen sarvi, mihin tää tulee tää öljypaine anturi, niin onko jollain siellä nyt varastossa ylimääräisenä semmonen, niin jos on, niin laittaa vaikka tohon PTF Racingin sähköpostiosoitteeseen viestiä, niin semmonen meiltä puuttuu. Meillä on siinä toisessa moottorissa, mutta jos meillä saatais tähän moottoriin oma, niin me ei tarvis aina irrotella niitä sitten, että se olisi niinku valmis paketti siltä osin.